No niin, tervetuloa konsensuksen nopeeseen videoon numero 6. Ja tänään meillä on Rafael mukana. Tänne aihe, kun markkinat on punaisella, että mitäs nyt, pitääkö myydä. Ja Rafael, onko nyt kaikki menetetty? No kyllä tässä katsoo vähän niin kuin sitä isompaa kuvaa, että jos otettaisiin kokonaan pois tuolta kurssikäppyröistä toi marraskuu ja joulukuu, näyttäisi koko ajan positiiviselta, että ylöspäin mennään. Se on kumminkin niin pieni ajanjakso, mikä nosti niin kuin hinnan niin korkealle näkymää vähän taaksepäin, niin pysyisi ehkä sitten se kokonaiskuva. Jos on tullut skeneen mukaan vasta tammikuussa joulukuussa, niin ymmärrän, että kun portfolio on -70%, niin se voi vähän harmittaa vuosi taaksepäin 300% plussan puolella. Mitä sä sanoisit henkilöille, jotka on ostanut 16 tonnin kohdalla, 18 tonnin kohdalla jopa ja vielä holdailee, niin mitä sä sanoisit? Niin mä sanoisin kyllä, että pitää kiinni ja nimenomaan holdailla, että alun perinkään niin semmoista rahaa ei pitäisi sijoittaa, mitä ei ole varaa menettää. Joo, nimenomaan, ja jos se aiheuttaa valtavasti tuskaa, että silloin ehkä positio on liian iso, että laittanut rahaa just sellaista, mitä et ole valmis menettää, tai sitten et ole perehtynyt aiheeseen riittävästi, eli oot sijoittamassa väärässä, tavallaan väärällä mentaliteetillä. Vähän perehtyy aiheeseen, ymmärtää aihetta paljon, ymmärtää, mistä tässä on kysymys, niin on huomattavasti helpompi sietää tällaisia vaihteluita, koska fundamentaalit, eli perusasiat teknologisesta näkökulmasta esimerkiksi Bitcoin kohdalla ei koskaan ollut paremmin tällä hetkellä. Ehdottomasti. Se auttaa kyllä. Vaikka olisit ostanutkin siinä 18 tonnissa, niin sijoittamisen aikajänne on niin kuin ainakin vuosi tai ehkä jopa 5. Ja jos sä semmoisella katot, niissä nyt ollaan, niin ne tulee olemaan vielä pientä ja verrattuna, mitä olisi sitten mahdollisesti tulossa. Joo, mä sanoisin kaikille, että muistakaa, että Bitcoinin kohdalla erityisesti hinta on kaikkein vähiten kiinnostava asia. Ja miksei muidenkin kryptovaluuttojen kohdalla, se teknologinen vallankumous siellä pohjalla on se kiinnostava asia, ja mitä se tulee mahdollistamaan tulevaisuudessa. Yksi Bitcoin on aina yksi Bitcoin, ja minun mielestäni niitä kannattaa hankkia niin paljon kuin mahdollista. Tietysti ei kannata sitä välttämättä sitten asuntoa myydä ja ottaa lainaa ja pistää kaikkia kiinni, että jos se aiheuttaa sitä yöunien menettämistä, koska nämä on kuitenkin volatiilit markkinat, pitää hyväksyä ja ymmärtää. Mutta tosiaan ollaan alkuvaiheessa, ja muutama vuosi tästä eteenpäin, on sitä mieltä, että kasvu jatkuu. Mun mielestä viimeksi, kun oli yhtä paha tämmöinen niin kuin droppi prosentuaalisesti, jopa oikeastaan pahempi, niin oli silloin just 2014. Ja silloin, kun se kurssi lähti tippumaan, niin silloin se yleinen niin kuin mentaliteetti tavallaan markkinoilla oli vähän niin kuin se, että moni ajatteli, että nyt se niin kuin Bitcoin-pontsi tai se pyramidihuijaus niin kuin tuhoutui ja kaatuu ja tälleen näin, että nyt se ei kumminkaan niin kuin, oikeastaan kukaan ei enää luule, että Bitcoin olisi mitään semmoista, vaan nyt se niin kuin jo ihan tiedostetaan, että se on vaihtoehtoinen valuutta ja nyt sitten on nämä tämmöiset niin kuin muut jutut ja kysymykset silleen, että joo, se oli kuplassa tai niin kuin, nyt ne argumentit jo kumminkin paljon niin kuin ihan erilaisia, että nyt jo yritetään niin kuin reguloida Bitcoinia, sitä pidetään jo niin kuin vaihtoehtona. Joo, toi on tosi hyvä pointti. Se vastustus on muuttanut muotoonsa, että keksitään sitten vanhat argumentit, kun ei enää päälle ihmiset huomaa, että ei tämä ollut mikään just ponsikujas tässä jotain oikeaa takana, ja sitten otettiin argumentit pöytä, että huume, rahaa ja laittomuuksia ja näin poispäin. Ja totta kai hyvä rahaa kuuluukin pystyä käyttämään huumeisiin ja laittomuuksiin. Pitää pystyä ostamaan just mitä sä haluat. Sehän on hyvä raha. Yksi määritelmä. Että jos et sä pysty sillä ostamaan, niin millainen raha se sitten on? Se on sensuroitu raha ja sellaisella ei ole minun nähdäkseni tulevaisuudessa käyttää. Mä en ainakaan itse halua käyttää sellaista. Mitä kannattaa miettiä sitten, että mihin on sijoittamassa. Itse on sijoittamassa tulevaisuuteen. Nyt tosiaan vasta niin kuin nähdään, että ketkä on oikeasti niin kuin sen taustalla olevan teknologian takia mukana, eikä pelkästään nopean arvon nousun tai sen hinnan takia. Mä oon huomannut, että nyt jos koskaan kenessä on tosi paljon uusia ideoita ja mun törmännyt tosi moniin uusiin projekteihin. Joka viikko tulee uusia projekteja vastaan. Että niin kuin silloin kun on karhumarkkinat, eli ollaan niin kuin menossa alaspäin, niin silloinhan innovaatio kukkii, koska ihmisillä ei mietitä sitä hintaa jatkuvasti, vaan keskitytään tekemään ja rakentamaan niitä protokollia. Lightning Network on kehittynyt todella paljon, niin itse on todella toiveikas tulevaisuuden suhteen, että se hinta on sellainen, mikä helposti hämää ja ymmärrät, että se tulee se impulssi myydä, mutta itse en uskalla ottaa sitä riskiä, että myysin pohjalla, koska se olisi ihan kauheata. Miten sitä eläisi sitten itsensä kanssa? Niin, nimenomaan. Paketti lähtee. Ja siis just niin, se vähän jäi jotenkin häiritsemään, että kuinka paljon koko ajan spekuloidaan justiinsa sillä hinnalla. Ja se ei mun mielestä ole niin kuin
kovin tervettä ylipäätään sille niin kuin tavallaan järjestelmän kehitykselle. Nyt kun tämä hinta on tullut alas, niin jotenkin jopa niin mukavaa, että nyt tänne jää vaan ne oikeasti, jotka on kiinnostunut siitä teknologiasta ja puhutaan siitä enemmän. Joo, heikot kädet rapisee pois ja vahvat kädet jää. Muistakaa aina, kun myytte, että joku ostaa. Ja kannattaa miettiä just sitä, että kuka se on se joku, joka ostaa ja kuka tästä valtaa tulevaisuudessa käyttää. Koska raha kuitenkin on valta ja varsinkin jos on tuollaista kovaa rahaa ja sensuroimatonta rahaa, niin valtarakenteet tulevaisuudessa voi hyvinkin paljon muuttaa, jos päästään siihen, että Bitcoinista tulee maailman reservipalvelu. Uskon, että päästään. Ainakaan sitä riskiä ei kannata minun mielestäni ottaa. Että tietysti kannattaa muistaa se, että jokaisen täytyy maksaa laskut ja elää jättää mikkiä leipää pöytään myöskin. Että sen verran kannattaa pitää sitä käyttörahaa sivussa, ettei yöunettua. Viime vuoden puolella mä muistan kanssa, että, joo, että moni mun tuttu oli kans silleen, että nyt on niin kuin Bitcoin ihan liian kallis, kun se meni vaikka 10 000 yli, että nyt ei viiti ostella ollenkaan. Että nyt että se on hirveässä kuplassa ja niin kuin, että muuten, että vitsi, kun olisin kerännyt aikaisemmin junaa mukaan ja pienemmillä hinnoilla. Ja sitten se on jotenkin mun mielestä jännää, että sitten aina kun se hinta tulee alaspäin ja korjaantuu, niin sitten samat henkilöt on silleen, että joo, että en mä viitti enää ostaa nyt, että joo, että nyt se Bitcoin kuolee tai että nyt se tuhoutuu. Ja se on jotenkin jännä toi mentaliteetti, että mä itse ainakin vaan niin kuin näkisin, että nyt on nimenomaan niin kuin niitä hyviä aikoja ruvetaan vähän kerryttää sitä pottia ja niin kuin ottaa ne ensikosketukset sitten noihin kryptovaluuttoihin. Joo, mun mielestä kertoo just siitä, että ei ole perehtynyt teknologiaan tarkasti. Mä kehottaisin kaikkia oikeasti ihan ensimmäinen asia, jos ei ole sitä tehnyt vielä. Ja uskon, että ihmiset, jotka seuraa pelkkää hintaa, niin ei ole lukenut Satoshin alkuperäistä white paperia. Se on 9 sivua, ei ole kauhean tekninen. Itsekin ymmärsin sen generalistina ihan hyvin. Ja jos sen lukee kertaan kahteen, niin se ei ole iso panostus ja se auttaa todella ymmärtää, mistä on kysymys. Ja itselläni ainakin se muutti ihan täysin näkökannan koko elämässä. Jep. Että kyseessä on todellakin vallankumouksellinen keksintö ja sen kun ymmärtää, niin silloin on huomattavasti helpompi pärjätä tämän hinnan kanssa. Warren Buffettkin sanoi, markkinathan on keino siirtää varallisuutta kärsimättömiltä ihmisiltä kärsivällisille. Sitten kun ymmärtää sen teknologian, niin sitten on paljon helpompi olla ja niin kuin välittämättä noista kurssiheilahteluista. Joo, tuo oli hyvä quote ja muista oliko myös sama mies, joka sanoi, että kannattaa olla ahne silloin, kun muut on pelokkaita ja pelokas silloin, kun muut on ahneita. Ja nyt on se taas se aika, että kun kaikki on punaisella, kaikki menee alaspäin, ihmiset miettii myymistä, niin silloin perinteisesti ainakin on ollut hyvä aika ostaa. Ja varmasti monella on niitä projekteja, mitä on miettinyt, niin kaikki on alessa käytännössä tällä hetkellä, niin kuin minä sinne näkisin. Jos uskoo teknologiaa, niin silloin on mahtava hetki itse asiassa olla skenessä mukana. Mutta tällainen nopea video tällä kertaa. Toivottavasti tästä on apua teille, jos on, niin jättäkää tykkäyksiä ja jakakaa tätä ilosanomaa eteenpäin. Ei ole mitään hätää, kaikki järjestö. Rafael, kerro, mistä sinut löytää sosiaalisessa mediassa. Mutta konsensusryhmästä tai tuolta Blockchain Revolution-ryhmästä tuolta Telegramista, niin CryptoRave-nimellä. Ja voi toki kysellä ihan milloin vaan, ihan mitä vaan, vastailen sitä mukaan, mitä kerkeen ja sellaisiin juttuihin, miten vaan nyt pystyn tai tiedän. Joo, kiitoksia. Meikä löytyy myös Telegramissa samasta ryhmistä ihan omalla nimellä, eli Niko Laavonen, ja Twitteristä nimellä Omnifin. Näkemme siinä.